Ja me lausumme tervetulleeksi Suomen Israelin suurlähettilään Avi Yahian ja hänen vaimonsa tervetuloa. Onko hän heidän pieni poikansa? Tervetuloa. Mikä pojan nimi on? Karim. Tervetuloa. Sitten myöskin Steven Golden. Tervetuloa. Ja hänellä on myöskin vaimo mukana, mutta Tulejako. No niin, olette sydämellisesti tervetulleita tänä iltana tänne kertomaan, mitä teidän sydämellenne Jumala on laskenut. Toivotaan, että tämä saa olla sellainen niin kuin perheilta, missä me saamme kokea Jumalan Pyhän Hengen läsnäoloa ja sitä vapautta, minkä henki tuo uskovien keskuuteen. Heikouteni ja tämmöinen houkutukseni on se, että minä pidän ihmisistä hyvin paljon. I do believe that even without people it's difficult to live there. Minä uskon, että jopa taivaassa olisi vaikea olla ilman ihmisiä. First of all, I would like to thank Dr. Vekkuri. Ensimmäiseksi haluan kiittää tohtori Vakkuri. And to thank really the doctor and his wife for the special welcoming to their house. Ja erityisesti haluan kiittää tätä hammaslääkäri tohtori, joka toivotti meidät tervetulleeksi taloonsa ja tarjosi meille hienon illallisen. I want to thank you personally. We haven't met before, but thank you for your warmness that I can see it in your eyes. Hän haluaa kiittää myöskin seurakunnan saarnaajaa ja pastoria, ja hän sanoo, että silmistä näkee, että pastorilla on lämpöä. And Mr. Sam, thank you for the song. Ja hän kiittää myöskin puheenjohtajaa, paikallisen osaston puheenjohtajaa, hienosti johdetusta laulusta. And the beautiful lady, thank you for the music. Ja haluaa kiittää tätä kaunista huolta neitiä tästä musiikista. Thank you for the flowers. Kiitoksia kukista. Because I say always, to speak with the flowers is the best way to speak. Minä aina samoin sanonut, että puhua kukkien kautta on paras tapa puhua. And I want to salute. Ja minä haluan tehdä teille kunnian. For these two flags. Tai näille kahdelle lipulle. And fortunately, it's very similar. Ja onneksi ne ovat hyvin samankaltaisia. You have the sky and the snow. Teillä on taivas ja lumi. We have the light and the sky. We have the light and the sky. Ja meillä on valo ja taivas. The sky is the limit. Taivas on raja. For our relationship. Meidän suhteemme välillä. Chaveri, friends, that is was in Hebrew. Yeah. Friends. Ystävät. Haverin. I want to say, I just came back from Israel before 3 days. Minä haluan kertoa teille, että palasin juuri Israelista 3 päivää sitten. And I think I brought to you the summer this year. Ja minusta tuntuu, että minä toin mukaani tänä vuonna kesän tullessa. When I was in Israel, I was blonde. When I go to Israel, I was blonde. Kun menin Israeliin, minä olin vaalea. And my wife and I, we are honored to be great friends, very deep, with Mr. President and his wife in Israel. Minä ja vaimoni, meillä on suuri ilo ja kunnia olla Israelin presidentin henkilökohtaisia, herra Weizmannin henkilökohtaisia ystäviä. Asia Suomessa. And I spoke. He asked me many questions about Finland. Ja minä kerroin hänelle, kun hän kysyi minua monia kysymyksiä Suomesta. We live in the same area. Me asumme lähes samalla alueella. Caesarea. Caesarea. Yeah.
And I speak about your country. Ja minä kerroin hänelle teidän maastanne. He asked me, it's too cold there. Hän sanoi minulle, että siellä on varmaan aivan liian kylmä. I said, in the climate it's cold. Hän sanoi, että tämä ilmasto on kyllä kylmä. But here is very warm. Mutta sydämessä on suurta lämpöä. I hope you agree. Minä toivon, että te kaikki yhditte minun näkemykseni. If you agree, you have to do like this. Yes. Now I know you. Nyt minä tiedän, että näin on. And I really want to say that it's a great honor for me to be in your country. Ja minun täytyy todella sanoa, että se on suuri kunnia minulle olla täällä teidän maassa. I have been, I think, more than 45 countries in the world. Minä olen luulisin ollut enemmän kuin 45 maassa maailmassa. And I like the direct of your speech. Ja minä pidän teidän puheenne. And the polite. And the politeness. Ja ystävällisyydestä. And you smile. Ja teidän hymystä. If you know or you don't know. Jos ette tiennyt tai tiesitte tai ette tiennyt. And thank you for that. Ja minä kiitän siitä. We welcomed my wife and my 5 children and I in Finland very warm. Meidät otettiin hyvin lämpimästi vastaan, minut ja vaimoni ja 5 lastamme. And that I say to Mr. President. David, Daavidin tähti. And the sign of the cross. Ja ristin merkki. For both of these are part of my life. Molemmat nämä ovat osa minun elämää. My wife and I have been singing Jewish gospel music for the last 20 years together. Me vaimoni kanssa olemme laulaneet juutalaista gospelmusiikkia 20 vuoden ajan. And we would like you to sing along with us. Ja me haluamme teidän laulaa meidän kanssa. I assume you speak fluent Hebrew. Minä oletan, että te puhutte sujuvaa hebreaa. Well, at least we think that might be the language in heaven. Ainakin ajattelemme, että se on virallinen kieli taivaassa. So to get ready, we want you to sing a chorus with us. Ja jotta valmistaisimme teitä tätä taivasta varten, haluamme teidän laulavan kanssamme tämmöisen kertosäkeen. To a song we think most fitting on this occasion. Ja laulu, joka minun mielestäni parhaiten sopii tähän tilanteeseen. The song speaks of how great and wonderful our God is. Laulu puhuu siitä, kuinka suuri ja ihana meidän Jumalamme on. And the chorus goes like this. Ja kertosäe kuuluu tähän tapaan. Laila, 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 laila. What's that Hebrew for? Mitä sillä on tekemistä hebrean kanssa? La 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 la. Ai se kuuluu hebreaksi. All right. This song is not to be sung quietly, but Jewish singing is to be sung loudly and clap your hands along with. Ja Suomessa usein lauletaan vähän sellainen hillitysti, mutta juutalaisessa lauloksessa on reipasta menia ja naputetaan käsiä ja lauletaan oikein kovaa. Because we do celebrate how great and wonderful our God is. Ja kun me haluamme juhlia siitä, kuinka suurimmainen Jumala meillä on. Thank you.
ainakin usein näissä tilaisuuksissa tullut ajatelleeksi sitä, että täällä niin paljon lauletaan kauniisti, että miksi kukaan ei pyydä minua laulamaan. Mutta sitten minä muistan, että kyllä minut kerran pyydettiin ja sen jälkeen ei ole pyydetty. Meillä jokaisella on omat lahjamme. Jumala on antanut meille erilaisia lahjoja. Yhdellä on laulun taito, yhdellä on ajattelun taito, yhdellä on rakkauden osoittamisen taito. Minusta tuntuu, että Israelia kohtaan tuota valtiota, joka on perustettu yhdistämään juutalaiset kaikkialta maailmasta takaisin omaan maahansa, luvattuun pyhään maahan, niin tuota valtiota Jumala erityisesti ja tuota kansaa rakastaa. Ja hän kehottaa meitäkin myöskin hilvittömästi tuota kansaa rakastamaan. Kun me ajattelemme Israelin kansan historiaa tuolla pyhässä maassa, sen itsenäisyyden aika ei ole ainut aika ollenkaan, milloin sillä on ollut vaikeaa. Israelin kansa ei ole oikeastaan saanut olla koskaan rauhassa tuossa luvatussa maassa. Ja se on oikeastaan ymmärrettävää, koska Jumala on antanut tuolle kansalle suuren tehtävän. Sen kansan tehtävänä on todistaa Jumalan suuruudesta, hänen voimastaan ja hänen kunniastaan. Ja tuo kansa tänäkin päivänä todistaa hänen suuruuttaan. Jos me ajattelemme todella sitä rakkautta, mitä me kunnemme. Salam, salam.